kyllä aika veikasin tuli. Oho. Siinä sammu. Käy se pois. Eikö sitä pelikkoa oikeesti kyllä? No virhe kyllä tulee, joo. Laitako viivalle? Hei, viivalle nyt. Viivalle, sama on tie. Ai, eli tämä oo. Valot kiinni. Missä on valot? Tää on mega jäljen nopea. No niin, vihdetkin vaan. Samoin tien. Teelle. Lopettaa olla se omallekin hapsen katsoluun. No näin, lippistä. Lippistä, jaa, tähdys ikään. Ei. No niin. Vastaan.